Kyllä se on hyvä, kun meidän pojat tekee. Rupeaa pysymään jalat maassa ja pää pinnalla. Jospa se siinä. Joo. Nyt on kyllä todella... Jäi tärinät poissa nyt ja... Huomenta. Kello ei oo edes 2 vielä ja... Se on Kuopion lähtö. Siitä sitten tuonne Iisalmeen katsomaan Palfingeria. Oliko siellä jotakin päivityksiä tuohon ohjaukseen? Ja samalla vähän kokeillaan tehdä säätöjä tuohon vielä. Se on tosiaan tuo Palfingeri semmonen... Se on vähän semmonen ranttu käyttää ja... Siinä Iisalmessa, nyt kun on näitä Kuopion kuormia, niin siinä Iisalmessa on Vastaniemen urakointi huoltaa ja asentaa noita Palfingereja. Niin minä ajattelin, että käydäänpä nyt siinä, että tuosta ei ihan kaikkea ole saatu irti tuosta nosturista, mitä siitä pitäisi saada. Uusi huippunosturi ja se on kuitenkin vähän semmonen käyttö, että siinä tuntuu, että yksipiirimiehet mekaanisilla koneilla menee vasemmalta ja oikealta ohi. Se on semmonen, pitää tosi rauhassa käyttää ja sitten vähän niinku olisi käen ja kahvan välissä kuminauha, että niitä kun käyttää, se on vähän sen tuntoinen käyttää. Mut. Katsotaanpa saadaanko se ojennukseen tänään tuon nosturi. Pitää käydä eka Kuopio viemässä tämä kuorma ja... Alkaa olla jo hämäriä nämä illat näköjään. Saa jo ihan työvaloja käytellä. Yllättävän viileä, ei joko 5 astetta lämmintä. Yllättävän viileä keli. Otetaan kärry tuosta Tepoililta perään ja sitten lähdetään Kuopioon. Kyllä se on tämäkin piha hiljentynyt, kun Tepoili meni kiinni. Siinä on huputettu mittarit. Täällähän se jollakin kärry oottelee. Laksa otetaan siitä koukkuun ja sittenpä sitä saa vähän aikaa ajella. Pistetäänpä nämä vaan tänne, ei tiedä. Voi olla, että me ei otetaan pelkällä autolla hallita jotain. Joo. Minä eilettäin tuossa kotona kiristin tuo ylettimen kettingin ja kiristelin nuo ylettimen liukupalat tuosta sivusta, nuo poskipalat. Se on nyt reilu vuoden ollut käytössä ja minun mielestä ei kertaakaan oo vielä
tiukottu noita liukupaloja tuosta. Tuo alleajosuoja viettää vähän tuommoista resonointia tuossa. Minä uskon, että me saadaan Iisalmessa tuolle kuitenkin jotakin tehtyä, niin ainahan se kannattaa kokeilla. Minä oon saanut viestiäkin Palfingereistä. Justi ollut sähköohjatuissa vähän semmoista ongelmia tuon, että minkälainen se on käyttää. Että ei ole hirveästi ollut tyytyväisiä, varsinkin tämä T-sarjalainen, tämä uusin malli, kun siitä ei pysty itse niitä säätöjä hakemaan. Vähän on kyllä tuo huono homma. Mutta katsotaan mitä sille saadaan tänään tehtyä. Tuosta nähdään vielä, että meillä on noussut kärryajoasentoon. Niin siellä on 10 tonnin painoiset niput tuolla kärryssä. Kiertäänpä tuolta, niin ei tarvi niin tiukasti tällä kuivalla asfaltilla käänhäyttää. Ihan mukavia tämmöiset hämärät yötkin taas pitkästä aikaa. Onhan se tuo aurinko paistanutkin yötä päivää nyt jonkun aikaa. Kuormasta hankkiuttu eroja. Nyt näyttää 9 minuuttia tuohon Iisalmelle Vastaniemen urakoinnille. Teollisuuskatu 12. Sinne mennään tosiaan Palfingeria tutkimaan ja siinä on semmonen epäilys, että se varmaan joku päivityksen haluaa eka tuon koneen ja katsotaan, päivitellään jos siinä on jotakin uusia päivityksiä ja sitten ruvetaan kahtoo niitä säätöjä, että mitä siihen pystyy tehdä. Tosiaan en oo ite säätänyt läppärillä ikinä, enkä tiedä mitä sieltä löytyy, mutta kyllä minä uskon, että sille jotakin voidaan tehdä tuolle koneelle. Huomenta. Otetaanko se halliin vai? Halliin otetta, kun läppäri on tuossa laturissa. Niin joo. Käytetään ensin siinä se ja sitten otetaan tässä, jos luovuttaa ulkona sitä sieltä. Joo. Tää vaan kärri siihen, missä se on. Niin joo. Ota peruutat vaikka tuossa. Joo. Kyllä. Hakeva virra päälle. Töpselistä katellaan. Niitä on tuota pientä. Joo, pitäis olla. Ei vissiin tarvi pumppuolla vielä. Ei, kun katsotaan vaan ensin. Alakaako se tekemään? Joo. Sulla on työntekijä täällä. Niin. Kaverilla. Minun poika on. Niin just. Joo. On tässä jo useampi vuosi. Joo. Minä kävin Kuopiosta vauhit hakemassa. Joo.
Savon seudulla. Joo. Tai mikä se nykyään? Sillä nimellä se ainakin meillä on tuolla. Joo, kyllä. Muuten kahvia sulla. Joo, voishan ottaa. Että niin se tuossa katsotaan tuu. Anna katsotaan, jos se ruppee tuossa päivittämään. Joo. Oliko se joku päivitys siinä? Katsotaan, että jos se yleensä ruppee kyllä. Joo. Minäpä käyn kahvit hakkeen. Jospa se maito oli vielä. Tuli se ainakin porkista ulos. Niin missä se Oulussa koti on niinku, vai missä? Niin. Joo. Oulussa on halli. Siitä pohjoiseen päähän me niinku pyöritään sitten. Niin, kyllä se rupesi päivittämään nyt jo. No niin, katsotaanpa löytyykö siitä. Se on yleensä. Joo. Nyt se tekee jostain. Kenettään varmaan ne kahvit juo itsekin. On ne hienosmään nyt. On, ja kyllähän tuo pitäisi saada nuo minimivirrat ja nuo katsottua itellä melkein. No niin, se tuntus, että niin siinä vanhassa. Niin. Pitää melkein katsoa siltä taitolta sitten ne minimivirratkin, että onko ne jäänyt jotenkin. Joo. Joo. Vai mistä se johtuu sitten se, että se on muut liikkeet, se on se taitto on kyllä, ja se jos on puita kourassa ja pitää oikasta, niin se siinäkin helposti ottaa sen. Jospa se tämä korjoissa. Jospa se. Tämä ei. Aika paljon yleensä se muuttaa tuota, niin kun justi. ne niitä tekee, niitä päivityksiä. Niin just, sehän voi olla. Onko oikeasti ihminen hitsannut? On niinku robotti tehnyt. En ottanut vielä. Kyllä se on hyvä, kun meidän pojat tekee. Rupeaa pysymään jalat maassa ja pää pinnalla. Jospa se siinä. Ennen vanhaan niitä vanteita aina laitettiin nyt. Niin jo. Roikku tuolla niin, telineen kyllä. takana. Ei tarvi ylileviä valoakaan. Ei. Minun pitää pultit tehdä tähän pitkin. Joo. Nyt näyttää, että saadaan Palfingerin ojennukset, että tehtiin päivitykset tähän koneeseen ja tänne nosturiasetuksiin tuli tämä Pro-malli. Eli ennen me ollaan vaan pystytty tästä nosturisääjöstä hakemaan nuo liikkeen nopeus ja ramppi. Mutta tässä on ollut se ongelma, että näissä kahvoissa on ollut tosi paljon tyhjää. Nämä on tämmöiset aika isot nämä kahvat. Ja se liike on lähtenyt täällä ihan lopussa vasta toimimaan. Ja sitten se on ollut tosi lyhyt ja semmonen tosi tarkasti pitänyt käyttää näitä liikkeitä. Mutta nytten asennettiin läppärillä päivitykset tähän, niin tuli tämä Pro-säätömalli ja tämä tuli nyt käyttöön tänne. Eli nyt jos me halutaan esimerkiksi tuolle taitolle, mikä on ollut, tässä on ollut ongelmallisin
vasemmalla kahvalla kun on nosturin kääntö ja taitto, niin jos pitää kovasti kääntää kääntöä, niin sitten se ei toimi silleen hyvin, että jos se taitto sitten on ihan tuolla päässä ottaa. Niin täältä saa nyt progressiot sääjettyä, harmonyt ja dead bang, elikkä jos tuota saisi lisättyä. Ja tässä nyt näkyy tämä symboli tässä progressiossa, elikkä minä luulen, että tässä on ollut ennen tämä, jos tätä miettii tälleen käyränä tuota liikettä, niin tässä on ollut ennen sille, että tämä on tullut tämä käyrä tosi jyrkkänä tänne alas. Ja ihan tällä allalla on tuo mutka tässä rampissa. Elikkä tämä kertoo, että miten se kahva tottelee liikettä, mutta silloin jos se on tämmönen loiva tämä liike, se lähtee heti kun kahvaa käännetään pikkusen, se lähtee jo tuo liike päälle. Ja mitä enempi kahvaa käännetään, niin sitä enempi liikettä menee päälle. Tuo harmony, mikähän tämä on? No, noita pitää tutkia lisää, mutta nyt näyttää, että tästä tuli ihan eri nosturi. Tästä on puuttunut reilun vuoden, niin puuttunut nämä melkein tärkeimmät sääjöt täältä nosturista. No, nyt sitten me on vuosi aiottu tähän laittaa jatkopalat tukijalakoihin ja täällä oli hyllytavarana noita jatkopaloja ja sitten laitetaan tämmöiset isommat läskät vielä tukijalan pohjaan, niin se pysyy hyvin tuolla pehmeämmälläkin tiellä sitten pinnalla nuo jalat. Joo, nyt tuntuu, että tämä oli ihan ykkösreissu nyt tänne Iisalmeen. Katsotaanpa sitä, kun päästään testailemaan koneetta. Nyt päästään koeajamaan nosturia, että mitä se sanoo. Mielenkiintoinen lähteä nyt kokeilemaan. Mitä kaikkea vaikutuksia siinä oli. Ainakin vähän tuntuu, että vapinoita tuli tähän, että saattaa olla, että vaatii vähän säätöhommia. Jalat yltää nyt kyllä mukavasti tonne alas. Joo, jotkut liikkeet on sillä lailla, niin kuin nostokin on aika rauhalliselta tuntuu, mutta taitto ottaa tutinaa nyt, että uskallettaisiko me vähän ottaa painoa tähän? Ne meni nuo kuskiasetukset nyt pois tästä
Vähän kuulostaa siltä, että tuo niin taitolla meillä on ollut aika pitkä tuo ramppi. Justiin sen takia, että se vähentäisi tätä. Se on ottanut tuo taitto semmosen tutina. Justi tällä lailla ottaa tuo taitto, mutta aletaanpa sitten. Tuo kääntö tuntuu aika mukavalta ja minäpä vaihdan kameran paikkaan, niin näkee vähän paremmin. Joo, tosiaan taitolla on nyt tuommoinen tärinä. Ottaa tämän tärinän tuosta taitolta, niin katsotaanpa. Ja muutenkin on vähän semmonen nyt semmonen hetkinen. Tämä nyt antoi jonkun ROM-errorin. Minäpä otan tuosta kuvaan tuosta. Antoi jonkun herjan nytten ja laitetaanpa vaikka 90 nuo nopeudet ja katsotaanpa, me voitais heti tuota taittoa kokeilla säätää. Mitä tapahtuu, jos me taitolle laitetaan periaatteessa tämä harmoni pitäisi, se on 2/4 nyt. Laitetaanpa tuo 40. Tuo pitäisi periaatteessa rauhoittaa tuota liikettä, tuo harmoni. Että tällä kun käyttää monia liikkeitä yhtä aikaa, niin se pitäisi rauhoittaa sitten, mutta otti kyllä tuosta vielä, nostetaanpa sitten 60. Kato, nyt katosi se tärinä. Jos tuosta. Joo. Tuo muuten on 60 kun laitto, niin jäi tuo tärinä pois tuosta. Nostolle sais kans ottaa vähän tuo nosto ottaa kans tuolta. Painetaanpa nyt OK ja otetaan sitten tuolta tuo nosto ja harmonia. Laitaanpa tämä vaikka 3/6 eka. Ei. Minusta tuo on hyvä säätää sillä lailla, että ei liikaa laita kerralla. Että testaa aina, nostaa ja sitten testaa ja sen löytää se oikea, ettei sitten hyppää vähän yli jopa. Nyt on keskeltä kiinni. Niin. Joo. Nyt on kyllä todella, jäi tärinät poissa nytten ja tietenkin tämä nyt tuntuu, kun tämä menee paremmaksi käyttää, että nopeuttahan saisi olla reilummin. Pitäisiköhän sitä, minä laitan pikkusen, nostolle en laita enempää. Nyt minä käännölle laitan pikkusen kans Laitanpa harmonit sinne, laitan vaan 20 se. Katsotaanpa miten se tämä. Joo, kylläpä tasoottu mukavasti.
On kyllä mahtava, kun saa tehdä näitä säätöjä. Sille, että ei tarvii ramppia venyttää. Tämä on ollut semmonen niinku kuminauha, kun pitää noita ramppeja lisätä, niin kun saadaan tälleen hyväksi käyttää, niin sitten vois melkein vähän lisätä nopeutta näihin liikkeisiin. Tai voiskaan sen tuosta suoraan, sen vois periaatteessa nyt nostaa tuon nopeuden 100:selle. Sillä saadaan kaikkiin liikkeisiin. Ootapa nyt, katsotaan vielä miten yleti. Yletin nyt on semmonen liike, että ylettimeltä se ei yleensä mitään tärinöitä ota, kun se on vaan niinku tuommoinen jatke, että kääntö, nosto ja taitto, ne on semmosia, mitkä niinku vaikuttaa eniten. Ai että on pehmeä käyttää. Tuo rautamöykkyhän on vähän semmonen, että vähän kovan kuulonen tuossa kourassa, mutta nostetaanpa nyt nopeus 100:selle. No niin. Jo vaan veikkos, että onko ihan kuin eri nosturi nyt. Pystyisikö me tuolla puolella vähän kauempana käyttämään vielä jopa tätä. Tyhjä auto ja meinaa vähän ruveta keikauttaa. Joo. Kylläpä oli viimeisen päälle reissu Iisalaan. Tässä on nyt tämmöiset pienimuotoiset sääjöt tehtynä ja minäpä vielä kokeilen koska tässä taitossa on vielä, minusta tässä on vähän liian kaukana tuo. Katsotaanpa, jos otetaan vielä, sääjetään kahvaa lisää. Eli otetaan tämä Pro-säätö ja taitto ja katsotaanpa progressiota. Jos kokeillaanpa 40, mitä se niinku käytännössä tarkoittaa. Tää jos se laittaa täysille. Onpa parempi hallita tuota taittoa nyt. Nyt nollattiin vikakoodit ja tämä nosturi antaa nyt, kun ajettiin nuo päivitykset, niin semmosen haamu vikakoodin. Että siellä ei mitään löytynyt, mutta tuli se vikakoodi, niin nyt vielä minä jumppaan tässä ja tätä koneetta vähän ja katsotaan, että tuleeko se vielä se vikakoodi. Mutta tähän pystyy nyt tosi hyvät sääjöt ajamaan jo itse ja tuossa selvisi, että jos joku vielä jääpi kaihertamaan, niin sitten
ne pystyy etäyhteyden ottamaan tähän nosturiin ja sitten pystyy siellä etänä vielä tekemään parempia säätöjä tähän jos tarvii. Taittoa minä nyt haluaisin saada vähän nopeammaksi, mutta voi että on kuule nätti käyttää tämä nosturi nyt. Taitto tosiaan jää vähän nyt jälkeen muusta nosturista, mutta se on tosiaan tyhjällä koneella ainakin tuntuu, mutta sepä saattaa ollakin, että kun tuossa kourassa on painoa, niin se tuleekin ihan mukavaa vauhtia sitten alas. Mutta ei tuu herjoja ja tosiaan mulla on nyt vauhit satasella, eli täysillä tuosta. Niitä pystyy vielä yksittäin noita liikkeitä muuttamaan tuolta, mutta että yksittäin pystyy laittamaan lisää vauhtia tuohon nosturiin, noihin liikkeisiin, mutta tämä on kyllä niin nätti nyt jo käyttää, että onhan tämä niinku Hoxat semmonen outoko on tosiaan, mutta ei ota tärinöitä eikä tutinoita. Joo. Kyllä minä uskon, että me lähdetään nyt seuraavaksi pinolle. Tankkauspaikan kautta pinolle.